Jätkät, veljekset puhumaan. Kesä 2024. Street Week oli päätapahtuma. Mitkä fiilikset näin jälkijunasta ja mistä lähti ajatus osallistua Street Weekille? Jos mä aloitan. Oli kyllä semmoinen yksi huippuhetki, elämänkin huippuhetki, että ties mitä odottaa, mutta ihan huikea reissu. Ja ajatus tietysti lähti edellisestä vuodesta, että ollaan kerran käyty aikaisemmin ja siitä jäi sitten palo, että täytyy päästä paremmin. Silloin tuli vähän tekniikkamurheita ja nyt valmistauduttiin sitten paremmin. Joo, se oli niinku tutustumisreissu se ensimmäinen. Silloin olikin tavoitteen vaan, että päästään se koko homma vaan läpi. Ja nyt tuli sitten tavoitteen vähän pärjätäkin. Ja se oli 2-3. Eka reissu. Niin, eka reissu oli 2-3. Joo. Mitä te opitte siitä reissusta, tää 2-4? Mitä te pakkasitte eri tavalla 2-3 kuin 2-4? No meillä oli vähän erilainen setappi siinä kokonaisuudessaan, kun silloin meillä oli sitten huolto-auto mukana ekalla kerralla. Ja nyt me lähdettiin tähän reissuun sitten ihan kahdestaan, että meillä ei ollut mitään muuta mukana kuin se kilpa-auto ja siinä oli se kärry. Meillä oli siinä mielessä vähän erilainen, että sitten siellä oli sinne kilpa-autoon piti pakata ne kaikki viikon leiriytymiskamat, koska oli tarkoitus asua teltassa siinä auton vieressä se viikko siellä lentokentillä. Ja ruoanlaittokamat, YMS, romut ja tuommoinen auto, niin sehän oli tosi tiukkaan pakattu, kun peräkärryyn me ei voitu laittaa mitään, kun siellä oli siihen autoon liittyvät kaikki kamat. Ja sitten tuonne autoon sieltä taakse mahtui mitä mahtui. Ne oli 2 matkalaukkua, ruoanlaittokamat, yöpymiskamat, 2 telttaa. Ja kärry oli kans 2-3 vuonna. Oliko pelkästään vaan huoltojoukot mukana? Kärry oli, se oli pakko olla mukana. No, okei. Mitä huoltojoukkoihin kuuluu? Silloin oli Pasi mukana. Se lähinnä tarkoitti sitä, että se toi sen matkailuauton siellä mukana, missä me sitten yövyttiin ja laiteltiin ruokaa siellä. Eli teltta ei maittanut 2-3 vuonna? Ei. Eikä nyt maita milloinkaan. Oliko siinä mitään muuta erikoista, mitä piti valmistautua sitten? Oliko mitään? Mitä pakkasit eri tavalla 2-4? Työkalupuolta vähän kehitettiin, eli 2-3 otettiin mukaan kaikkea, mitä nyt koki, että oli turhaa mukana. Ja jotain tärkeitä asioita puuttu. Niin nyt varmistettiin akkukäyttöisiä työkaluja ja vähän kaikkea sähkönippeliä, liitintä, osaa, mitä kokee, että tarvii. Niin, mutta rajallinen tila, rajallinen valmistautuminen, mutta mahdollisimman hyvin hakee semmoisia, mitkä olisi todennäköisimmin tarvittavia asioita. Niin, siihen autoon. Ja sitten tietysti ihan käytännön asioita, että sitä vaatetta piti olla paljon enemmän, kun silloin oli se lämmin matkailuauto, missä sai nukkua, niin nyt nukuttiin kylmässä teltassa. Lusikassa veljekset siellä. Niin. No mites sitten pääsitte sinne lähteä? Miten ekat kilpailut meni? Missä ne oli ne ekat kilpailut? Millä laivalla menitte siis? Joo, Helsingistä lähdettiin laivaa. Siellä oli muitakin suomalaisia siellä samassa laivassa, niin siellä oli semmoista lähdentunnelmaa, se oli tosi mukava se menomatka sinne. Ja Tukholmaan ja Tukholmasta ajettiin sitten Mantorppiin, se oli 200 kilsaa se siivu siitä. Ja oliko Mantorpissa ekat kisat? Ne oli ekat kisat siellä, mutta ensimmäinen päivä oli katsastuspäivä. Niin, ja silloin me käytiin tietysti silloin sinne mennessä siellä Ruotsin puolella vielä sitten käytiin ruokakaupassa ja otettiin ne kaikki jutut sieltä mukaan ja käytiin vielä ostaa vähän tyynyjä ja sellaista mukaan, että mitä oli jäänyt sitten. Mites toi katsastus? Oliko katsastuksessa mitään ongelmia ollenkaan? Menikö ihan? Oli siinä vähän. Ja niin kuin tuossa näkyy, vesisade alkoi just niin Mantorppiin saapuessa, niin alkoi tietysti vesisade. Just kun päästään perille, niin alkoi vettä saada. Joo. Ja siellä sitten lähdettiin hoitaa toi rannekeasiat ja kohti katsastusta. Ja siinä oli niinku ilmoittautuminen, tässä on sitten kuvaa katsastuksesta. Se oli aika tarkka, siinä katsottiin ajokamoista katsottiin leimat läpi, että kelpaa. Autosta katsottiin kaikki turvallisuussäännöt, mihin luokkaan. Siellä menee luokat niinku turvallisuuden mukaan nopeudet. Eli jos sulla on tietyt kamat autossa, niin se saa ajaa 165 loppareita. Okei. Ja me sitten päädyttiin 230 kilsaa tunnissa luokkaan. Et vähän ylimitoitetut turvavarusteet niin sanotusti autoon tai luokkaan nähden. Niin.
Ja tämä oli eka kerta, kun kaivettiin noita romppeita, kun ne oli tietysti noin kaikkia joka talimmaisen asia, kun ne oli ekana pakattu sinne autoon, niin tuossa ekan kerran leviteltiin kaikki romut sieltä tulossa. Joo. Ja menikö se sitten katsastuksen puolesta, menikö se niin kuin läpi vai oliko se siis jotain? Oli siinä. No siinä tuli toi tarra tuulillasi hold on. Okei. Siinä oli toi shifterissä ei toiminut se toiminto, että se ei saa lähteä käyntiin vaihe päälle ja sehän lähti. Ja Joo. sitten toinen oli toi, että se ei sammunut päävirtakatkaisijasta toi auto. Joo. 2 asiaa. Joo. No siellä shifterissäkin oli ne romut sisällä, se oli helppo sinänsä, että ruvettiin vaan tekemään sähköjohtoja siihen ja laitettiin johdot siihen, mutta sitten siinä huomattiin, että se shifteri ei toiminut se juttu siellä. Sitten me otettiin purkaa se koko shifteri ja niitä liuskoja siellä väänneltiin ja huomattiinkin, että ne ei koskettanut vaan toisiinsa ja väänneltiin ja käänneltiin ja kasattiin koko homma ja se lähti toimimaan ja se päävirtakatkaisijakin saatiin, mutta parin tunnin juttu kyllä siinä oma jännitys oli heti alkuun siinäkin sitten. Että... Niin ja tää kaikki pienessä tihkusateessa vaan, Joo. kun eikö sade ollut vissiin alkanut. Niin... Joo, ja me saatiin sinne Oldon tarra siihen, että tuossa vaiheessa ei saanut edes vielä niitä paitoja eikä mitään. Et meitä ei ollut hyväksytty vielä mukaan. Ei. Okei. Niin mitä sitten, kun sen sai hyväksyttyä katsastuksen, niin Sitten vasta saatiin ne rannekkeet ja paidat ja tarrat autoon ja jutut. Joo. mitäs tässä on sitten käynyt, että jos ette ole saanut niinku sitä, kauan teillä olisi ollut aikaa korjata tämä auto siihen pisteeseen, että päivä. pääsee? Se oli se katsastuspäivä. Joo. Koko päivä. Okei, ja sitten jos ei vaan saa, niin sitten Kotiin vaan. maitojunalla. Joo. Et Mä voisin- säännöt kannattaa olla kyllä luettu hyvin. Että... Kyllä. No niin, Mä voisin joo. mainitakin niistä säännöistä. Eli me ajettiin True Streetiin, niin True Streetin säännöistä pääkohtiin. Kori piti olla sarjavalmistetusta autosta. Tuulilasi pitää olla alkuperäisen tyyppinen turvalasi. Muissa ikkunoissa on materiaali vapaa. Ja päällirakenteen ulkopuolelle näkyviä pyöränkaaria ei saa olla. Konepelti, takaluukku ja puskuri saa olla muuta kuin vakiomateriaalia. Ja grillin, eli keulan, pitää olla alkuperäisen kaltainen. Sitä ei saa peittää kokonaan peittävällä paneelilla. Ja sitten keulimiseen raudat on kielletty. Ja spoilerin on seurattava koria, ellei autossa ole vakiona itsenäistä siipeä. Eli kaikki orkkispoilerit on sallittu, mutta muuten ei. Ja sitten katusliksit on sallittu rajoituksella niin, että kulutuspinnan leveys on enintään 10,6 tuumaa. Niin siinä on niin kuin ne True Street-luokan säännöt. Ja sitten tämän päälle oli tosiaan sitten ne turvasäännöt, jotka määritään se, kuinka kovaa se saa tulla maaliin. Joo. Ja täysihän siellä tullaan. Täysin tullut. Tai ainakin oletus olisi. Kyllä. Mutta sitten saatiin ne leimalappuun ja päästiin ilmoittautumaan. Tässä oli noita lappuja ja saatiin ne paidat ja tarrat ja tarroihin ohjeet, miten ne laittaa, ne olikin tarkka juttu. Ja päästiin sitten varikolta valkkaa paikkaa. Ja ilmeisesti saitte se ekas kisassa näköjään aika lähelle lähtöä. Joo, saatiin Vari. kiva paikka siitä, mutta sittenhän kun me päästiin sinne varikolle ja saatiin auto siihen teltaalle, niin sitten se sade rupesi vähän yltyä. Se välillä oli jo herjennyt siinä, niin kuin tuossa näkyy, että on asfaltit vähän kuivunut, mutta sitten se alkoi sataa ja me ei oltu vielä telttoja kasattu. En tiedä, oliko se hyvä vai huono. No miten se eka kisa meni sitten, kun oli sadetta, kun toi sade ei oikein tälle lajille. No se oli silloin se katsastuspäivä, siis oli sadepäivä. Tässä näkyy, sitten me istuttiin autossa siis se päivä ja se loppupäivä siis ja ilta. Ja odotettiin vaan, että illallakin, että päästäisiin teltat kasaan. Varmaan 8 asti puoleen yöhön, se oli tämän näköistä se keli. Okei, aivan niin, se oli katsastuspäivä, oli se sadepäivä. Joo. Okei. Ja sitten saatiin, puoliltöön tuli 10 minuutin tauko siihen sateeseen, niin saatiin äkkiä teltta kasattua ja päästiin nukkumaan sinne. Okei. Mutta sitten päivä valkeni aurinkoisena, että se eka kisapäivä oli hieno Okei. kelin puolesta. No mitä aikaa te saitte sitten? Oliko lähdöissä mitään erikoista? Saiko vaan mennä, päästään menee? Joo, me lähdettiin aika pienellä niin sanotusti teknisellä kokemuksella tuohon, eli kun autoa tehtiin silloin viime talven ne isot muutokset, koko turbotekniikka ja dynohommat meni osittain pieleen, ei saatu autoa säätöihin, niin mehän kerettiin käydä vaan siellä motoparkissa ajaa muutama lähtö. 3-4 lähtöä oli vaan pohjilla kaiken kaikkiaan ja Joo. säädöt siitä, joten tonne lähdettiin sitten suoranaisesti säätää autoa. Niin ihan takki auki. Ihan takki. Et mehän ajettiin siellä motoparkissa muistaakseni, oliko 9,9. 9,9 se oli. Joo. Varttimaisella. Joo, varttimaililla Joo. 9,9. Ja täällä Street League laitettiin vain 1,8.
Joo. Joo. Ja niillä pohjilla, niin tavallaan Mantorpissa meillä oli niinku säädöt sit huonoimmillaan. Et päästiin koko ajan kehittämään autoa eteenpäin, mutta Mantorpissa olisi ollut kaikista paras rata, mutta sittenhän tulokset jäi aika vaatimattomaksi, Joo. koska ei me päästy sen säätämään. Oliko tämä Mantorppi, niin oliko tämä liimarata? Tämä oli liimarata ihan ihan viimeisen päälle kunnossa ja siellä oli yleisökin tosi paljon paikalla. Ja siellä me kyllä kerettiin aika monta lähtöä ajamaan silloin päiväaikaa. Se oli hieno keli. Ja meillä ei ollut tavallaan kiirekään siinä sit mihinkään. Joo. Sitten edellisvuodesta oppineena. Joo, se oli kyllä tosi hyvä. 6.6 me vaan ajettiin siellä. Joo. Et se oli niinku Joo. tosi vaatimaton suoritus, niinku mitä vertaa. Ajetaan lentokentällä yhtä kovaa. Niin. Tuossa olisi ollut potentiaalia, Joo. mutta se oli säädöt niin lapsen kengissä vielä tuossa vaiheessa. Joo. Kovia autoja siellä vissiin. Kyllä siellä oli niitä. Joo, taas näkyy yleisön määrä, siellä oli katsomot ihan täynnä. Että kyllä se mielenkiintoa herätti siellä. Siellä oli kovia autoja myös Suomesta. Joo, ja toi oli myös kiva juttu tavallaan Mantorppiin koko saapuminen, että vaikka jos mennyt ajaa kilpaakaan, se oli hito makea, niin makeat kalustoa. Miten se oli se katsastuspäivänä sitten, kun se vettä tuli? Oliko se ollenkaan se oli pelkästään kilpailijoita vai oliko siellä sitä yleisöä jo silloin vastaanottamassa kilpailijoita? Muistatteko? Ei siellä silloin juurikaan ollut. Ei ollut. Mutkaradalla oli jotkut Porsche-päivät, koska siellä oli Porschetta jo kilpaa siellä mutkaradalla. Okei. Se jäi mieleen, ja siellä pörisi silloin. Minkälaisella tekniikalla tämä nyt mahtoi olla tämä Pontiac sitten? Se on nyt pakokaasuaktiivinen muutettu. Onko se minkä kokoinen kone? Voiko se vähän kertoa siitä? Joo. Pikaisia pikkuspeksejä? Joo, mä heitän nopeat pieniä speksejä. Eli siellä on stroukattu LS-moottorit 408 ja Borg Warneri isolla turbolla työnnetään sitä. Ja no siinä oikeastaan pääkohdat. 480 vaihelaatikko ja sitten 4-linkki akselistoa. Kaikkea pystytään säätämään. Dominaattori, Holle Dominaattori Eku. Nyt pystytään säätämään tosi hyvin ahtopaineenohjausta. Se on kokonaan hiilidioksidilla ahtopaineenohjaus. Joo. Saadaan säädettyä voimaa ja vaihelaatikkoa ihan mitä vaan. Hullu kokoinen rööri. Minkä kokoista rööriä ahtimet lähtee? 5 tuuman rännillä. 5 tuuman ränni. Siinä on jalkapallokenttä kokonaan. Tässä kuvassa ollaan jo valmiin lähteä sitten ekalle siirtymälle. Kamat on pakattu kärryyn ja autoon ja Joo. sitten lähettiin. Ja miten nämä checkpointit sitten, mitä sun täytyy tehdä? Mikä siinä on rooli sitten apparilla? Että mitä apparin täytyy siirtymillä tehdä? Onko siinä onko sometusta vai miten tämä menee? Mikä rooli apparilla? No siitä sometustakin siellä yritettiin tietysti tehdä, mutta siinä ei siinä sen kummempaa roolia, että siinähän saa kumpi vaan ajaa niin siirtymiä, että me vuoroteltiin sitten niillä pitkillä pätkillä sitä ajojuttua, mutta sitten siellä tässä näkyy tämä checkpointti, että se pitää olla se checkpointti, mikä on saatu, että se on joku talo tai huoltoasema, niin se pitää näkyä siellä taustalla, auto on siinä kuvassa ja kuski näkyy siinä. Ja kenelle järjestäjälle täytyy ilmeisesti. Järjestäjälle siellä seuraavalla radalla näytetään ne sitten sinne sisään mentäessä. Okei, niin niitä ei tarvitse lähettää mihinkään ollenkaan. Sä näytät vaan sitten ei tarvitse. Silloin kuvamateriaalia. ekan vuonna niitä läheteltiin sinne niitä järjestäjän Facebook-sivulle, mutta nyt ei enää ollut siellä. Okei. Ne näytettiin siinä, kun tullaan sinne sisään, mutta mä en tiedä sit, jos ei niitä kuvia olisi sinne, niin se vissiin ne sanoisi sinne, että käynytpä takaisin. Onko siellä sitten checkpointeilla mitään muut tehtäviä esimerkiksi? Ei ollut mitään. Ei Joissain oli silleen, että oli tarjolla ruokaa siellä. Se oli kyllä kiva. Se on Okei. ihan kiva, joo. Ei tarvitse Joo. erikseen. Ai niin tapahtuma tarjoaa ruoan. Joo, tai sitten se oli ehkä sen tapahtuman sponsori se checkpointti-paikka. Okei. Jotain hodaria tai jotain. Jotain semmoista siellä oli Joo. niissä kaikissa. Tai sitten oli kahvit tai jotain. Se oli ihan kiva. Joo. Joo. Ja siellä niillä checkpointeillahan oli aina sitten porukkaa. Sellainen jotkut oli jossain ihan pienessä kylässä keskellä ei mitään, niin keskellä yötäkin siellä saattoi olla porukkaa ottamassa vastaan. Ja Okei. se oli hauska. Se oli kyllä makea. Omistautuu lajille. Joo, kunnolla. kyllä. Jaksaa olla. Joo, ja siellä matkan varrellakin ihmiset tiesivät, että siellä tulee niitä autoja. Siis jengi istui niin pihoilla ja kadun varressa tuoleilla. Ja Ai jaa. otti kuvia. Se oli Okei. hauska. Se on kiva kyllä, että matkan varrellakin on sitten Joo. jengiä, ketä jaksaa seuraa. Ja... Joo, muutenhan ne siirtymät meni pikkuteitä pitkin, kun nuo checkpointit oli just valittu silleen, että ei ikinä päässyt suorintatietä, vaan aina kierrettiin jotain kinttupolkua. Mahdollisimman pitkää reittiä. Niin. Joo. Lentämällä se menisi aina. Moottoriteitä ajettiin todella vähän. Mäkin olin katsonut etukäteen kartasta, niin kuin, mitä Google neuvoo reitiksi. Joo. Se on ihan muuta. 2 kertaa pidempi checkpointtien kautta. Joo. Mutta varmaan no Mapsistakin on apua
Joo, Suht kyllä. tuntematon maa Joo. kuitenkin. Suomessa nyt pystyy vetämään ihan tosta Joo. vaan melkein mihin vaan. Joo, tonne tiivis käytös. Dalajärnään mentiin silloin, siellä oltiin ihan hyvissä ajoin. Se oli tosi kylmä yö siellä, että siellä oli myös kylmä nukkua teltassa. Päivä oli silloin ihan ok sitten. Ja siellä oli hyvin järkätty, kun sinne mentiin silloin sisään, silloin yöllä tultiin sinne, niin sai semmoisen lapun käteen, missä oli heti näki, että mihin sä pääsit suihkuun ja missä sait vettä ja nämä ihan normaalit käytännön asiat. Niin, että suihkuun pääsi joka paikassa. Joo, toska oli silleen, että se oli siellä kylällä oli joku koulu, minkä liikuntasalissa me käytiin siellä. Siellä oli sitten suihkut ja jutut, niin siinä oli selkeä kartta mukana. Tämä onkin sitten jo sieltä, kun lähdettiin sitten Sundsvalliin kohti vähän pidemmälle siirtymälle sitten. Onko Sundsvalli oli sitten, siellä oli niinku toinen kisapaikka? Siellä oli toinen ja tässä näkyykin, että sinne olisi ollut niinku 3,5 tuntia ihan Ja mä heitän ajasta vielä. Tosiaan kato Mantorpissa liimarata, huippukuntoinen maailmanluokan liimarata, ajettiin 6,6. Ja Dalajärnas ajettiin 6,7 lentokentällä. Kylmällä lentokentällä. Et siinä oli niinku... Paljon niissä on sitten 60 feetit ollut? No mulle ei tässä Sulle ei siinä, mutta meillä on varmaan joku kuva laittaa siihen jostain lapusta, niin aikalapusta, niin laitetaan siihen, niin se selvii 60 feetit ja muut selvii siitä sitten samalla. Oliko eka siirtymä oli sitten Mantorpista Sundsvalliin, oliko mitään sen suurempia ongelmia? Kyllä siinä tuli. Tämähän olisi ollut 3,5 tunnin homma tolleen, mutta sitten siinä oli checkpointit, niin siinä tuli mutkaa matkaa. Ja sitten meillä tuli tämmöinen mutka matkaa vielä. Meillä oli nuo headsetit päässä ja mulla yhtäkkiä niin tuli biisin välissä hiljainen hetki. Mä ajattelin, mikä toi ääni on? Ja otin pois ja kuului semmoinen ihme kihnutusääni ja sitten pysähdyttiin sitä siihen kattoon. Niin takavanne oli ihan tulikuuma. Jarru oli kiinni siellä ja sitten me se purettiin siinä kadun varressa bussipysäkillä. Ja todettiin, että vetoakselin krymppiholkki oli luistanut ja sen takia vetoakseli oli tullut ulos ja painoi sitä takajarrua sitten. Joo. Siinä, mutta me sitten purettiin se siinä ulos ja siinä pysähtyi sitten muitakin suomalaisia siinä ja yhteistuumista. Eli että hakataan se vaan sitten. Saatiin jotkut työkalut viritettiin ja hakattiin se holkki takaisin ja saatiin se toimia ja sitten kasattiin auto ja päästiin jatkamaan matkaa. Tässä on sitten jo seuraavat checkpointilta oli tuossa kuvia. Itselle herää tuossa kanssa kysymys, varmaan katsojikin kiinnostaa, niin onko helpompi tehdä, kun on tuommoinen hydraalinostin mukana? Niin onko se kivempi tollaisella vetää, kun tunkilla tunkkaa se jossain tuolla mettässä? Oli. Se oli kyllä tosi kiva siellä mettässä, mutta siinä oli aina sit se, että kun ne romut ja kaikki piti levitellä siellä pitkin niitä niin täytyy koko peräkärry purkaa, että saat työkalukkaa sieltä ja kaikki. Joo, kaikki siinä. Ja siinäkin remontissa meni sille, että me päästiin just ennen pimeätä sit sieltä lähtee, kun saatiin auto toimia ja lähdettiin ajaa sitten kohti Sundsvallia, niin siitä oli matkaa sinne. Tässä kuvassa näkyy hienosti tuo auringon nousu, 4 rupesi aurinko paistaa. Et harvoin tarvii 4 aikoihin aamulla, että aurinkolaseja vähän. Joo, mä sovittelin aurinkolasiin päähän, kun lähdettiin työlle. Tässä on tämä Sundsvalli, se oli tosi hieno paikka, tosi korkealla. Ajettiin pikkuhiekkateitä lopuksi siellä ja noustiin korkealle sinne. Se oli tämmöinen sotilaslentokenttä. Siellä ei toiminut puhelimetkaan kunnolla. Se asetti omat haasteet sitten siellä. Saa olla rauhassa. No sinne ei olisi haluttu jäädä sinne, koska jos sinne jäät, sä et saa puhelimelle enää kenestäkään apua. Ja meillähän tuli sitten semmoinen, että kun päiväaikana ajettiin ne kisat, siellä oli muuta ongelmaa. Mä en tiedä, voiko Jukka kertoa, miten se meni se polttoaine. Joo, voi kertoa. Ja meillähän mehän yritettiin sillä vetoakselilla eka vetää. Ja siinähän kävi niin, että se alkoi tulee uudelleen pihalle, joka johti sitten remonttiin. Mutta ei siinä vielä kaikki, kun sitten me vedettiin sinne suoran päähän pääsin. Maalin jälkeen nostin kaasun ja auto sammuu lennosta. Ja siitä sitten pikku ressi, että mikä homma. Pääsin rullaa suoran päähän turvalliselle alueelle. Sitten koitin starttaa, auto ei lähde käymään. Siellä sitten hikiotos asiaa selvittelee. Ja no sitten ratkesi, että bensapumppu ei pyöri. Sitten saatiin piuhaliitoksella vaan kakkospumput pyörii, kun autossa on useampi bensapumppu. Niin toinen pumppu pyörii, pääsi ajamalla pois. Varmaan tunnin jälkeen. Joo, ja säännöissä... Eli sä oot edelleen siellä päädyssä. Joo, ja se ei ollut vielä hyväksytty suoritus. Sun pitää tulla siihen lähtöalueelle takaisin. Sitten se on hyväksytty. Ja mä ajattelin, mulla oli se lappu kädessä, mä ajattelin, että päivän paras aika oli siinä lapussa. Nyt jos ei se tule takaisin. Ja sieltä ei kukaan saa lähteä niinku hinaamaan sua pois, että sun täytyy omilla tulla pois. Joo. Ja toi oli vielä pirun pitkä kenttä, siis se oli tonne varmaan kilometri tosta eteenpäin. Niin mä vaatiin lainaa sieltä sähköskuutti joltain, niin mä menin sitten vei piuhaan ja pelitereissä. Niin joo, sä sait viedä sinne kuitenkin sitten varaosaa ja työkalua sitten. Joo, mutta sitten täytyy alivoimin tulla autolla pois sieltä. Saatiin se sieltä sitten takaisin.
Sitten käytiin varmistaa se sieltä toimitsijakopista, että huomashan, että me tultiin sieltä ajamalla, kun oli mennyt niin pitkä aika välissä. Ja Joo. sai tiedon, että Aivan niin, jos ne ei olekaan huomannut siitä sitten. Joo. Mutta se oli hyväksytty veto kuitenkin. Se oli hyväksytty veto. Ja sitten huomattiin, että vanne on taas kuuma ja sitten lähdettiin selvittää siellä paikan päällä oli tommonen kauppias, mikä oli Fordi 9 hirveästi osia. Ja siltä sattui löytyä laakeri siihen ja sillä oli prässisi. Se ei saanut itse tietenkään koskea niihin, mikä me saatiin tehdä sillä sen työkalun. Niin, itse joutui tekemään kaiken duunin. Mutta se oli ilmeisesti saman tien hylsy siitä sitten koko kisaa, että näkemiin ja aito junalla kotiin. Pysäytäisi tuohon. Joo, sitten sen remontin jälkeen meillä meni taas se lähtö sitten vähän pitkäksi siinä. Ja sitten sen remontin takia ja sen muun sählikin kanssa siinä päivällä, niin meillä jäi syömiset sitten taas kokonaan niin kuin sivuun siinä. Niin sitten sen remontin takia me ehkä 8 jälkeen päästiin siellä vasta pakkaa kamoja ja 9 jälkeen liikenteeseen, koska siinä oli oma jännitys, niin kuin mä sanoin, että siellä ne puhelimet toimivat kunnolla, niin me ei todellakaan haluttu jäädä sinne yksin. Joo. Että oli pakko saada vaan kamat äkkiä pakettiin. Ja lähdettiin, ja siinä lähellä oli sitten Sonsvallistuinen selli, missä pysäyttiin sitten syömään. Siellä oli muutakin porukkaa sitten. Pakko sanoa, että siinä kohti ne alkoi olla suht heikkoa oloa, että oli edellisyönä, me oltiin sinne Sundsvalliin tultu varmaan 6 aamulla, joo. Sitten laittoi telttaan äkkiä nukkuu, sitten saman tien kun sai pään tyynyyn, niin viereen rynkyttää V8 suorilla putkilla, yrität nukkua siinä. Ja sitten aletaan heräilekin jo aamulla ja laittaa taas autoa kisakuntoon. Siinä ei paljon korvatulpakkaa auta, kun se on se putki tossa. Ja aamulla 9 ylös auto kisakuntoon, renkaiden vaihdot, muut jutut ja kuljettajakokoukseen aamulla sitten oliko se 11. Ja siinä kohti varmaan syötiin. Sitten ei mitään ruokaa koko päivänä. Sitten illalla. Tämä syöminen homma vaan niin kiinnostaa kanssa, koska 2-3 vuonna oli matkailuautolla oli jengi jeesaamassa Pasi, niin Pasihan ilmeisesti teki teille kuitenkin muona ja näin. Niin oliko se, se on paljon parempi vissiin sit se, että sulla on koko ajan huoltojoukot mukana, sulla on mahdollisuus saada sitä ravintoa. Kyllä se oli kiva, kun joku oli siellä sanomassa, että nyt on ruoka, tulkaa. Nythän se ei... Niin sun ei tarvitse lähteä niinku metsästään sitä ollenkaan mistään sitä ruokaa. Sulla tuodaan se, niin se korostuu siinä varmasti tosi paljon. Se on tärkeä pointti, koska sitten se äkkiä käy, jos sä oot siinä ilman kukaan ei huolehdi ruuasta. Sulla tulee ressi siinä, ei vittu muuta korjaa nämä sähköt. Sitten sä teet sitä, meni 5 tuntia. Sä oot syömättä se 5 tuntia. Joo, ja sehän ei ole sitten. Sitten sä vedät yhtäkkiä ison annokseen ja sokerit pomppii minne pomppii ja ei ole kellään kivaa sitten. Joo. Nälkäkiukku. Sitten me lähdettiin Söderhamniin ja siinäkin oli vähän probleemia sitten tuossa matkalla, kun eksyttiin vähän hiekkatielle siinä, niin meillä oli jäänyt se ekun piuha vähän löysälle siitä, niin se pätki sitten ja sitten se jännitti se meno sinne. Mutta siellä oltiin ajoissa, oltiin jo 2 yöllä siellä sitten. Saanko keskeyttää, että paljon tämä oli sun pallista tänne sitten tämä siirtymä? Muistuuko mieleen ollenkaan kilsoin aikaa? Se ei ole paha ollut, kun me ollaan ajettu sitä varmaan joku 4 tuntia. Niin, ja siinä oliko siinä 2 checkpointtia ehkä? Joo. Eli sun pallista tähän seuraavaan 4 tuntia? 4 tuntia. Ehkä sitä, joo. Eli varmaan jossain 300 kilsan paikkeilla ollaan 200-300 kilsaa, mitä siihen? Voi olla lyhyempikin, koska siinä oli ne pari checkpointtia, me käytiin siinä syömässä. Okei, ravintoa. Joo. Sitten päästiin sinne ja se oli kans aika kylmä yö. Silloin oli tosi kylmä yöllä, kun mentiin sinne. Oli 12 lämmintä ja mä junttasin kaikki kamppeet päälle, mitä mulla oli, villapaidat ja pipot ja hanskat ja villasukat ja makuupussi. Ja aamulla heräsin siihen, että alkoi niin aurinko paistaa telttaa ja mä olin niin hiesmärkä kuin vaan voi olla. Että se paistoi aamulla vähän aikaa aurinko. Sitten kuljettajakokouksessa sanottiin, puolilta päiviä alkaa ajot ja 2 alkaa vesisade. Kannattaa tulla heti ajaa. Me mentiin heti siihen jonoon ja kaikki muutkin teki sen, ketkä oli hereillä. Osa nukkuvia silloin siellä jäi tosi paljon porukkaa sitten ajamatta sen takia. Että jotkut ei päässyt ajaa ollenkaan tällä radalla sitten. Ei mitään aikaa. Ei ehtinyt, koska se oli niin se järjestely, että oliko 200 autoa yhteensä. Ja muistaakseni se oli niin, että 250 lähtöä kun on lähtenyt. Niin sitten se rekisteröidään se aika kaikille. Aha. Jos et ole ollut mukana niissä lähdöissä, niin et saa aikaa lainkaan. Mutta se tarkoittaa, jos on 250 lähtöä lähtenyt, niin kaikilla 200 on silloin ollut mahdollisuus suorittaa se lähtö, jos olet jonoon mennyt. Mutta tässä tosiaan niin porukka tuli sinne tietysti pitkin yötä ja ihan hito kylmä ja väsyttää ja ei pääse edes sängystä ylös. Saati sitten aamulla rupeaa laittaa autoa kisakuntaan. Menee aikaa. Ja tässä kuvassa näkyy seuraus siitä.
mikä kääntyi sitten hyvin meidän eduksi. Aikahan ei ole kauhean mairitteleva. Mutta ei ollut muidenkaan ajat. Ei ole kyllä muidenkaan. Koska oli kylmä ja se oli vähän välillä satanut jo siihen. Se oli todella kylmä se asfaltti ja aivan puhas asfaltti, että se oli liukas. Niin aika oli siis 7.1. 7.1 ja kokonaan sutimalla maaliin. Ja 5. sivullus. Joo. Sen 5. Se oli hyvä. Joo. Ja yritettiin siis, kerran me päästiin avaamaan. Joo. Ja saman tien mentiin jonoon. Ja no siihen jäi varmaan yli 50 metriä autoja meidän eteen, kun se sade alkoi. Joo. Ei päästy yrittämään enää uudelleen. Joo. Sitten laitettiin auto sivuun ja Kimpsuk kasaan ja... Vai tuliko mitään probleemia tässä yhdessä vedossa? Ei tullut siinä. Me sitten jäätiin siinä vähän odottelemaan ja Nurmisen Toni sitten silloin se oli siellä ihan edessä ja se jäi sitten siinä odottaa vielä, että pääsisi ajamaan ja siellä oli niitä muitakin kovia siellä edessä. Mutta sitten me siinä puhuttiin siinä päivän mittaan, kun ne oli siinä, että ajetaan seuraava siirtymä kimpassa, että olisi enemmän sitten apua toinen toiselle, jos siinä sattuisi, kun siinä oli nyt jo sattunut kaiken näköistä ja oli aika väsyneet jo siinä kohtaa. Niin sitten sovittiin, että lähdetään sitten, kun kisat loppuu ysiltä, jos siinä pääsisi vielä ajaa, niin Toni olisi halunnut siinä ajaa vielä. Joo. Mutta me odotettiin niin kuin tavallaan turhaan sinne ilta ysiin sitten. Sitä ei siellä kukaan päässyt näistä ajoa. Joo. Siinä oli kovan luokan autoja ajamassa. Oliko se Ultimate Street, missä oli silloin vielä Nurminen kärjessä ja olikohan Helmanni 2. tai 3. Joo. Sami Toivonen. Siinä 3. Niillä oli niin kuin kova vääntö siitä, mutta Toni oli käynyt vetää karseet pohjat sinne ja nyt muut olisi halunnut mennä yrittää. Joo, ja ne odotti. Niin kuin muut ei päässyt vetämään. Ei päässyt, ne odotti sen sateen takia line-upissa ihan siellä kärjessä. Odotti ajokamppeet päällä. Oliko jokainen oli päässyt vetämään siis jo yhden veron kuitenkin? Kaikki oli päässyt vetämään. Helmanni, Nurminen ja sitten tämä niin kaikki oli päässyt vetämään jo yhden veron, mutta Nurminen pääsi vetämään vielä yhden veron vai? Mä en muista miten, mutta se joka tapauksessa silloin istui parhaiten. Okei, mutta Nurmisella oli paras aika. Joo. Siinä on kovia nimiä kyllä, radalle vaan katteleen. Joo, niin siitä lähdettiin sitten yön selkään niin sanotusti sinne. Ja se olikin vettä rupesi tulee ja sitten se oli kaikista pisin siirtymä sitten. Ja mä ajettiin Nurmisen perässä ja niillä oli sitä muutakin porukkaa siinä, niin se oli tosi raskas vesisateessa, kun oli ne valvotut työt jo siinä, niin siinä vaan ajettiin ja tuijotettiin Tonin kärryn lamppuja perässä sitten. Joo. Ja sitten niillä oli silleen, että ne varasi sieltä sit hotelliin jostain matkalta, kun me oltiin aamuyöllä jossain siellä. Mä en muista sitä kaupunkia. Mutta siellä me nukuttiin hotellissa sitten yksi yö. Okei, niin ei tarvinnut hikoilla teltassa enää. Ei tarvinnut siinä sateessa sitten hikoilla. Kyllä tuli tarpeeseen unet, että oli aivan finaaliset. No, ravinto ja uni, 2 tärkeintä melkein tuolla noin. Joo, kyllä. Siinä meidän tulee jo känkkäränkkä, mä muistan. Ehkä reissun ainoa känkkäränkkä, että ihan kuolema väsynyt, ei näe autosta ulos mitään, kun vettä sataa. Ja sitten hotellitiskille ja ilmoittaa, että meillä on täällä varattu huone ja respasetä alkaa keskellä yötä selittää, että millä nimellä. En mä tiedä, onko sulla montakin varausta täällä keskellä yötä? Onko täällä paljonkin jengiä tulossa vielä 2 yöllä? Ei saada sitä huonetta siitä. Joo, ja sittenhän me ajettiin ne autotkin vaan kadun varteen siihen ja siihen hotelliin eteen. Ja sitten mä olin siinä ensimmäisen aamupalana ja sitten siitä tuli joku rouva koputtaa mun selkään ja kysyi, että onko nuo teidän autot tuossa pihalla? Ja sitten mä katsoin, että joo, toi on meidän auto. Itse asiassa on noin meidän kaveriautojenkin noin muutissa. Ja sanoin, että siellä on lappuliisa, rupeaa kirjoittaa lappuja. Ja meni äkkiä sinne pihalle ja kysyi, että mikä on ongelma. Ja sanoin, että autot on väärinpäin tässä. Sitten mä sanoin, että ajaa Suomessa saa parkkeeraa näin. No se sitten tokasi siihen, että niin mäkittiin, mutta Ruotsissa ei saa. No kirjoittiko lapun? Se sanoi mulle, että teillä on nyt 2 minuuttia aikaa siirtää nämä autot tästä toisinpäin. Ja sitten mä lähdin juoksemaan tietysti hotelliin sisään, että mä haen avaimet autoja ja muille sanoin. Sitten se huusi, että kenen tämä harmaa auto on tässä. Nurmisen Dartti oli siinä. Mä sanoin, että se on tuo meidän kaveriauto. Sillä on minuutti aikaa tulla siirtää, että se on linja-auto pysäkillä. Mutta eikö se melkein linja-auto niin pitkä pötkö jo, että se on melkein mennyt? Sitten mä kävin herättää Tonin, niin ei saatu lappuja siitä. Joo. Mua heräsi kysymys sillä niin, että Nurmisella siis oli vissiin taustajoukot mukana. Joo, niin ne varasi teille sitten hotlahuoneen ja näin. Joo, millä nimellä se loppuviimeen löytyi sieltä se varaus? Kyllä se sitten oli yhden sälli, saatiin oikea sällikin, tuli ovesta sisään, niin se löytyi se varaus sieltä. Okei. Mites muuten vielä heräsi lisää, niin Nurmisen porukalla oli justiinsa tämä taustajoukot, niin oliko niistä jeesiä teille sitten millään tavalla muuten tähän asti? No eihän kun taustajoukko nyt ei sitten muuten saa osallistua mihinkään. Tarvitsi ne ruuat parien kertaa. Kyllä, me päästiin oli hyvä. Se oli kyllä loistokokki, että päästiin vetämään viimeisen päälle
alakartessa. Et muutamaan kertaan ei tarvinnut etsiä ja metsästää sitä ravintoa. Kyllä, Joo, kyllä. joo. Ja tuli jo niin pyytämättä. Joo. Joo. Tosi hyvä. Siellä on hyvä, että on hyvää porukkaa ja kaikki pitää toistensa puolia Joo. siellä. Niin. Sitten se hotelliyön jälkeen, ei sekään nyt hirveän pitkät tunnet ollut, mutta oli hyvät tunnet, niin sitten lähdettiin jatkaa matkaa ja sitten siellä jossain kohtaa sit matkan laksolta alkoi taas se kihnutusääni sieltä taka-akselista tulee. Mutta se oli nopea stoppi, sitten se oli se jarrupala kulunut jotenkin vinoksi silloin niissä edellisissä. Joo. Eli nyt ei vinkunut enää krympi vai? Ei, se oli siellä onneksi huomattiin, mitattiin se. Jarrut, itse tehdyt kiinnikkeet ja jutut, ne palai kosketa levyyn koko pinta-alalta. Niin se pikkuhiljaa kuluu niin, että se pääsee sen levyn päälle. Joo. Alkoi pitää kiihnutusta, mutta kyllä siinä tuli semmoinen, että oi vittu, nyt seuraavasta rampista ylös, kohta pysähtyy auto. Joo. Se peräkärry purkuu ja auto ylös. Mutta siinä purettiin äkkiä ja Toni pyyhkäsi vähän rälläkällä sitä palaa sinne ja takas nippuun ja matka jatkuu. Ja siinä onkin yksi kans sääntöihin liittyvä, että kaikki, kenellä on kuljettaja ja apukuljettaja rannekkeet, ne saa auttaa toisiaan, mutta sitten kukaan muu ei saa koskea autoihin. Eli vaikka olisi tiimin jäseniä 10 mukana, niin ne ei siihen niin suoritukseen liity mitenkään. Okei, ne mustaan rannekkeella olevat saa. Eli periaatteessa vaan niin appari ja kuski. Joo. Ne saa Voihan ne auttaa muutkin toisiaan. sanallisia ohjeita antaa, Joo. mutta ei saa koskea. Joo. Ja sanalliset ohjeetkin voi olla jossain kohtaa ihan hemmetin hyvät. No ja ne olikin, tuolla oli paljon suomalaisia täällä, kun oli tavallaan finaalikisa tuolla Laksoossa. Niin siellähän me saatiinkin alustan sääntöön hyvin ohjeita suomalaisilta sitten, niin saatiin aikaa paremmaksikin niillä ohjeilla. Kyllä. Eli Sundvallista mentiin. Söderhamniin ja sitten lähdettiin sieltä Laksoon ja siinä se oli niin pitkä siirtymä, että siellä oli se. Paljon Laksoa se oli sitten tää siirtymä? Mä en muista, se oli se aamupäivä ja sitten se päivä meni vähän palloille siinä, jotenkin siinä oli se vaan päästään vähän käsiksi aina tähän näin tämä siirtymään, että kaikille se ei ihan valkene, että siirrytään tästä näin, mutta se voi äkkiä olla 300-400 kilsaa tuo siirtymä. Niin, kyllä. Niin, me oltiin siellä hotellilla varmaan 4 aikoihin aamuyöllä ja me lähdettiin sieltä edellisestä mestasta joskus 9 aikoihin. Et kyllä siinä vesisateessa ajaa, se oli kyllä raskasta. Joo. Mitäs Lakso? No kyllä sit Laksohan oli sit jo viimeinen paikka. Oli, ja hieno keli oli, ihan ok keli. Joo. Ja siellähän oli paljon suomalaista yleisöä sit paikalla. Okei. Tai paljon, mutta että oli. Joo. Ja mä voisin noista ajoista sanoa sen verran, että tosiaan siellä Sundsvalli oli tosi hyvä rata. Siellä me ajettiin tämän koko reissun paras aika, me ajettiin 6,5 siellä. Ja se Sundvallihan oli siis se, missä satoi sitä vettä ja kaikki sai vaan sen. Sundsvalli oli se sotilaslentokenttä. Siellä aivan joo, siellä oli ne pensaongelmat. Joo, siellä pamautettiin paras aika ja se oli just se paras aika oli se, kun mä jäin sinne suoraan päälle. Joo. Ja sitten Söderhamni oli tämä kylmä paikka, missä alkoi se vesisadekin, niin se oli tosi karu, 7,1. Joo, mutta hyväksytty veto kuitenkin. Hyväksytty veto ja tavallaan niistä huonoin aika, mutta paras sijoitus. Paras sijoitus, joo. Kyllä. Sitten lähdettiin tuonne Laksoon, ja Lakso olikin sitten, no se oli jo tiedossakin, että se on ihan todella liukas rata. Että päästiin 6,9, me jäätiin siellä, mutta mehän ajettiin yli 7 koko ajan. Joo, ja siellä kaikki halusi ajaa vielä, tietysti, kun se oli finaali tosi paljon, että siellä oli pitkät jonotusajat. Siellä oli myös silleen, että kun se rata oli niin tiukka, että siinä ei mennä auton kanssa sinne line-uppiin, vaan apumies menee sinne seisoon, niin mä seisoskelin siellä 1,5 tunnista 2 tuntia aina kerrallaan aurinkovarjon kanssa siinä jonossa sitten. Sitten kun sä tuut, se apumies tulee siihen oman varikkopilttuun kohdalle, niin sitten otetaan vasta auto siihen jonoon. Joo. Siellä oli semmoinen systeemi. Se oli siellä jollain muillakin kentillä sama systeemi käytössä. Eli pahimmillaan siellä voi joutua seisomaan sitten line-upissa aika kauankin, jos siellä ongelmia tulee. Seistiin kyllä se, että mä luulen, että ajettiinko 3 lähtöä koko päivän aikana. Voi olla 3. Ehkä. Joo. Ja koko ajan oltiin siinä jonossa. Joo. Siinä oli, ei me sitten ihan loppuillasta ehkä niin oltu siinä näin, niin kuin nämä muut tietysti, ketkä kisas siinä palkintosijoista. Mitäs siinä välissä sitten, kun appari seisoo line-upissa, mitä kuski tekee auton kanssa? Onko sä oot vaan siellä varikolla ja jos on jotain pientä huolettavaa, niin sä koetat huoltaa sitä ja itseä sitten. Joo. Ja sä valmistaudut seuraavaan vetoon. Kyllä. Ja ajokamat ihan hollilla, että on niinku ihan siinä valmiudessa. Joo. Heti kun näkee kaverin. Että siinä ei isoa remppaa, niin kuin ne sanoikin, että sä et voi jättää mitään remontoitavaa sinne. Että kaveri lähtee seisoo jonoa ja sä jätät remonttiin. Joo. Niin ei voi rupea tekniikkaa vaihtaa. Kyllä. Täytyy olla silleen tosi valmiudessa, että kohta mennään. Mutta se oli ihan hyvä järjestely. Joo.
Joo, se meni kivasti. Ja sitten meillä oli sitten seuraavaksi päiväksi enää. Siellä oltiin sitten sen kisan jälkeen se yö siellä Laksossa ja aamulla sai aikaisinta, oliko se 10 lähteä sieltä ekalle checkpointille ja sitten kohti Mantorppia maaliin sitten. Meillähän oli vielä sitten se oma maali, siinä oli oma jännitys siinä sitten vielä, kun oltiin maalissa siellä ja meillä jäi muutama tunti aikaa ajaa sitten Tukholmaan laivaan. Se oli niin oma jännitys sitten, että kun me päästiin maaliin, otettiin nämä kovat ja odotettiin tietysti, että Nurminen tulee maaliin, koska se oli tiedossa, että se on oman luokkansa voittaja siinä. Niin näkee sen. Hurraa ja onnittelee Nurminen ja sitten hypättiin autoon ja lähdettiin kohti Tukholmaa, että ehditään siihen laivaan. Just ehittiin. Sitten vasta helpotti jännitys ainakin mun kohdalla. Mä palaan pikkusen takaisin vielä. Oliko se siirtymä siis Laksosta tuohon Mantorppiin? Se ei ollut hirveän pitkä. Niin, että se on ollut vähän lyhkäisempi sitten kuitenkin. Mutta siinä ei ollut mitään ongelmia, vai oliko siinä matkalla siirtymällä Laksosta Mantorppiin? Mentiin aika vauhdikkaasti, ohiteltiin siinä. Siinä alettiin vähän moottoritietäkin, ohiteltiin paljon porukkaa, koska meillä oli se oma maali vasta siellä Tukholmassa. Joo, ja siinä oli ensimmäisellä checkpointilla oli annettu aika. Koska sinne lähdettiin aamulla, niin sinne annettiin aika. Mitä ennen ei saanut. Joo, sä et mennä ennen sitä. Eli jos on liian ajoissa, niin se jäät vaan ainakin pussipysäkille krymppiä vähän tiivistelee. Ja näin toimittiin. Me jäätiin liikenneympyrän toiselle puolelle, jäätiin syömään vähän jätskiä ja hampurilaista. Se teki varmaan hyvää. Kelit oli vissiin aika hyvät siinä kohtaa. Mutta onkin pikku jännä, että kattelee kelloa, että laiva lähtee, pitäisi mennä, ei voi mennä. Joo. Paljon jäi sitten aikaa vielä siihen, että olitte satamassa ja olitte sitten hyvissä ajoin satamassa. Ei, vaan viimeisenä. Niin. Mutta sehän riittää. Se riittää. Niin, peräluukku on auki ja auto sisään. Niin. Kyllä me saatiin hikoilla siellä, tiedettiin koko ajan, jos mä etän yksikin risteys siellä Tukholmassa väärin, niin sitten me ei. Kyllä. Se oli eihän siellä kukaan ajan väärin. Matkalla oli yksi tankkaus, mutta sekin oli niinku F1-varikolla, että nopeat liikkeet. Joo. Tehdään jo sitä matkaa sinne. Joo. Eli siis se oli Laksoista sitten Mantorppi, niin siinä ei ollut sitten mitään, että ei pitänyt saja ja motoriikin justiinsa. Että siellä ei ollut mitään tiettyä merkattua reittiä, mitä piti käydä. Oli sitten. Se käytännössä merkattu, se oli se yksi checkpointti, missä oli pakko käydä. Mutta se antoi myöden ajan motoriin sitten. Joo. Oliko tässä reissussa muuten ollenkaan mitään, oliko tässä hiekkatiepätkiä? Meillä sattui yksi, mutta me olisi voitu sen välttää, mutta meillä oli jostain syystä, että navigaattori meni jossain kohtaa. Eikö mennyt silleen, että vältä moottorit, että meni jotain? Niin se veti meidät semmoiselle landetielle, että se oli tosi ärsyttävä kyllä. Joo. Niin ei se, se. Muuta pakollisia hiekkateitä ei ollut mitään muuta kuin sinne Sundsvalliin taisi olla viimeiset pätkät. Joo, sinne oli ehkä, olisiko viimeinen kilometri tai 2 ollut hiekkatietä sinne lentokentälle, kun se nousi sinne kukkulan päälle. Joo. Mitäs polttoaineenahan menee E8 Femmaa? Yes. Paljon oli noin suunnilleen keskikulutusta? Saitteko siihen mitään järkeä? No saatiin joo. Et siinä suunnilleen meillä on 60 litraa tankki, mitä ei voi ajaa ihan tyhjäksi. Et 3 pumppua imee sieltä pohjalta, mutta siirtymillä me ajetaan 1 pumpulla. Joo. Niin silloin se polttoaineen lämpenemisen takia ei turhaa pyöritetään niitä pumppuja. Ja meillä meni tuommoinen 25 litraa 100 niin kuin kärryperässä täyslasti päällä. Mutta sitten tuossa tuli matkaa niin paljon, eli kun koneet ei käy missään tikissäädössä, niin matkan aikana sitten säädettiin koko ajan paremmaksi ja paremmaksi. Niin kotiin kohti kun päästiin, niin meillä oli se kulutus 20 litraa 100. Niin, että 5 litraa pääsi niin kuin vähän. Kyllä. Joo. Se on aika paljon. Se on aika paljon. Meikäläisen Toyota vie se 7. Ilman miten päin ajaa. Siinä on melkoinen kontrasti sitten. Joo, sitä saatiin siinä säädettyä matkalla, joo. No, se on hyvä. 3 bensapumppua on se melkoinen jytkä. Täytyy niin kuin työntää soppaa eteenpäin. Mutta kyllä sai niin paljon tankata, täytyy se sanoa. Että kyllä jatkuvaa tankkaamista. Montako tankillista meni? En osaa edes sanoa. Eikä varmaan halua edes tietää. Siinä on se kehitys, jatkokehitys, että pakko saada. Meillä oli pieni kannu mukana niin kuin lisäpolttoainetta. Mutta siinä on jatkokehitys, että se täytyy. Sitä pitää olla enemmän. Meidän piti aina varmistaa ja kartasta katsella, kun saavuttiin sinne kisapaikalle, että just ennen sitä käydään tankkaa. Joo, se on aika tärkeää, että siellä on ainetta tankissa. Joo, ja se tarkoitti sitä yleensä, että sitä huoltoasemaa etittiin aina aamulla jossain. Se oli sen kun saa pois, niin oli yksi stressikohta vähemmän. Kyllä. En mä tiedä. Otetaanko videon loppuun vielä miettiä, että kummaltakin, vaikka eka Jukalta, että mikä oli mieleenpainuvi hetki koko reissussa? Mikä oli sellainen, mikä jäi?
No kyllä mun täytyy toi vetoakselikeissi ottaa siihen kärjeksi. Et vähän niin kuin meinasi tulla housupyykkiin, että epävarmuus, että onko tämä nyt tässä. Joo. Mikä se oli sitten paras mieleenpainuvi? Jos tää oli niinku huonoimmista päästä vaikka, niin mikä on parasta mikä koko reissussa? No kyllä se sitten lähtee taas sen saman asian korjaamisesta. Et kun päästiin vetämään prässiluuskrymppi kiinni ja tiesi, että nyt meillä on ongelmat on korjattu ja me voitetaan tämä peli. Et meillä ei ole mitään muuta hajoamassa autossa. Viat on poissa ja muuta kuin lisää hana. Mites yleisfiilis? Onko sen mieleenpainuva ollenkaan nyt kokonaisuutena, kun suomalaisia yleisöä paljon ja kaikkea? Onko siinä? On sairaan makea. Kansainvälinen tapahtuma, kansainvälinen meininki. Kaikki puhaltaa tavallaan samaan hiileen. Ihan huikea se meininki. Kaikki on tommosia ihan crazy autovirittäjiä. Joo, se on jännä yhteisö. Mites Sami? Kyllä mulla jäi kanssa se taka-akseliremontti siellä tienposkessa, mutta siinä oli omallaan hauska tunnelma, kun me oltiin siellä landella ihan sivussa. Ihan hiljasta oli välillä, mutta sitten tietysti kun niitä kovimpia autoja meni siitä ohi, nämä kuului 10 kilometrin päästä, kun ne oli tulossa, mutta se oli niinku semmoinen hyvä ja huono asia siinä, mutta mieleenpainuva niinku yksityiskohta siinä. Ja ehkä sitten taas toisaalta paras kohta oli ehdottomasti, kun saavuttiin Sundsvalliin ja aurinko alkoi paistaa 4 aikoihin aamulla. Se oli kyllä hieno. Se on makea varmaan. Mutta kaikista huonoin ehkä tavallaan semmoinen, mikä sitten jäi, tai en tiedä, onko se nyt hirveän huono, mutta se väsymys siinä oli. Joo. Se oli kova. Sitten kesti toista viikkoa selvisi sen reissun jälkeen. Niin, ikävä. Harvoin tulee valvottua viikkoa silleen, että Ysin pukkuu ja kuudelta. Täytyy hattuun nostaa, koska siellä oli kuitenkin meitäkin 20 vuotta vanhempia kavereita. Ne on kovia sällejä. Miten ne jaksaakin siellä vetää? Niillä oli kyllä ehkä vähän apumiehiä enemmän messissä. Ne ei kyllä teltasi. Ja nämä apujoukot, nämä niin kuin korostuu siinä, että jos on apujoukkoja vaan, niin kyllä, sillä pääsee. Kyllä se helpottaa. Se ruoanlaittoasia, jos joku toisi sen vielä sen nukkumispaikan lämpöistä. Joo, unilääkkeitä. No ei vain niitä käyttää väärin. Tästähän onkin se hauska läppä. Mä muistan mikä se näistä paikoista oli, kun mä kuulin jostain suomalaista puhetta, että vittu nukkuu samassa teltassa. Ja niin, teillä oli yksi telttakin vaan. Oli meidän 2 mukana, mutta kun me ei jaksettu pystyttää. Se aamulla niin väsynyt. Homma lähti jo siitä, että mulla oli just ostettu tätä reissua varten uusi ihan timanttiteltta. Mutta se lähti jo siitä, että Maantorpissa vettä sataa kaatamalla. Sitten katsotaan, että perkele, että nyt tehdään sotasuunnitelma. Toi pikkasen hiljenee toi sade, juostaa, kasataan nopea yksi teltta ja äkkiä nukkuu. Lähti siitä. No sitten taas seuraavaan paikkaan mennäänkö väsyneenä keskellä yötä jonnekin pakkaseen. No ei nyt ihan pakkaseen, tosi kylmää paikkaa. Taas sama homma, nyt vaan äkkiä nukkuu ja ei jaksa alkaa opettelemaan tää pimeästä teltan tekemistä. Ja sitten se vaan jäi. Sitten se vaan jäi. Sitten alkoi kääntyä just, että tullaan Sundsvalliin 6 aamulla. Voi vittu, että nukutaanko maassa vai laitaanko teltta? nyt vaan pitää saada nukkua äkkiä edes 2 tuntia. Niin siinä jäi vähän niinku heitteille hommat, mutta tosta joo. Mutta se oli kyllä joo. Kokonaisfiilis voidaan varmaan todeta, että oli aika hemmetin. Oli kyllä hyvä, ja se mikä siinä oli hyvä siinä telttahommassa, niin saatiin vähän niin kuin koko rahalla olla siellä tapahtumassa, kun nukuttiin tosiaan auton vieressä aina siellä lentokentillä. Joo. Sitten saatiin olla kyllä. Joo, eikö täällä Suomessa ihan hirveän usein nukuttuu teltasta tuonne, että se jää yhtään mitään tekemään tuonne. Ja oli siinä ihan kivoja joku ne aamutkin, kun heräili ja keiteltiin kaasupolttimella kaffit siinä, kun oli niitä hienompia aamuja. Ihan kivoja, siinä oli herätä siinä tunnella. Oliko näissä muuten missään niinku kentillä, niin oliko näissä niinku kahvilaa tai jotain toimintaa, mistä olisi saanut niinku ostettua ruokaa, sämpylää, juomaa? Oli. Pesumahdollisuudet vissiin oli. Pesumahikset oli jo joka paikassa. Yhdessä paikassa oli uimahalli siinä lähistöllä. Tai joku jumppasali, mikä se oli. Se oli suihkutilat, mihin pääsi. Ja muuten oli niinku safkamahikset oli. Että aina on joku kepukoju tai vastaava. Joo, niin ei aina tarvitse vetää sitä Lidliä jotain pullamössöä sitten. Ei tarvitse. Oli jotain, meillä oli kylmälaukku koko ajan messissä, niin oli jotain aamupalaksi. Voi leipää juttua mukana, mutta sitten koitettiin käydä sit syömässä jossain jotain kebuja. Ja sitten hyödynnettiin sitä, mitä checkpointeja sai. Joo, niissä syötiin kaikessa, jos oli tarjolla se. Jos ei ollut tarjollakaan. Joo, se varmaan korostuu, että kannattaa syödä, kun on tarjolla. Kyllä, heti ja paljon. Mutta sitten peseytymisestä täytyy sanoa, että siellä Sundsvallissa oli semmoinen niin kuin,
suihkuu joku tämmöinen kärry tai kontti tuotu siihen, ja siinä oli aikamoinen jono silloin, kun mentiin siellä, mutta se lähti menemään aika nopeasti se jono siinä. Se selvisi sitten, kun meni itse sinne suihkuun, että miksi se meni nopeasti, koska sieltä tuli jääkylmää vettä vaan. Siinä ei kauan vitti juomaan. Herättää kivasti. Joo. Ai vitsi. Joo. No, 2025 Street Week, sinne meillä olisi ilmeisesti tarkoitus osallistua kokoonpanolla. Jukka totta kai kuljettajana, meikäläinen sitten apparina. Näin on ainakin ajatus ollut. Katsotaan, miten se sitten menee ja päästäänkö edes sinne asti. Että meillä on tästä talvi vielä aikaa tehdä kaiken maailman muutoksia ja kaikkea. Ottakaa Tupe-kanavaa seurantaa, tykäkkää, kommentoikaa, jos tulee jotain kyssäreitä, voidaan tehdä jotain uutta kyssärivideoa tai jotain ja vastailla parhaan kykymme mukaan. Ja mitä enemmän saadaan tilaajia sinne, totta kai, mä en tiedä onko se 1000 tilaajaa, niin se pystyisi liveä tekemään. Niin jos te haluatte, niin 25 Street Week live. niin, tilakkaa, niin saadaan sitten vaikka liveä vedettyä radalta, niin se voisi olla ihan makea. Kyllä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Yeah. Kyllä. Kiitos. Kiitos.